No niin, juhannus on tulossa ja tässä on teille viime hetken vinkit juhannusjuomiin. Aloitetaan kuohuviinistä, tunnelman luojasta. Mä suosittelen espanjalaista cavaa, kevään uutuus, Mas de la Sabatera, eli vuoden viinit kisan voittaja, mukavan, hapokas, pirteän, viheromenainen, mulla on muistilaput mukana. Ja se on sinänsä hauska, että se on tehty pelkästään chardonnaysta, eli vähän imitoi tämmöstä huippusampanjan tyyliä. Kokeilkaa sitä. Sitten mennään astetta tummempiin, eli roséviini. Ja roséviinit kannattaa mun mielestä hakea aina Ranskasta. Ja mä suosittelenkin tämmöstä eteläroonelaista Tavelin alueen roseeta, joka on Château d'Aqueria, joka on kuivan mansikkainen rosé, joka kestää mukavasti ruokaa happojensa avulla, eli tämmöisille kesäisille salaateille ja kaloille sun muille juhannussafkoille toimii erittäin hyvin. Morjens! Juhannukseen sopii hyvin hanapakkaukset, koska viiniä kuluu ja tuolla mökillä esimerkiksi niin hanapakkaukset on käteviä. Punaiseksi hanapakkaukseksi mä suosittelen tänä vuonna Grand Barossa Shiraz viiniä Australiasta, joka on itse asiassa blendi. Siinä on pari muutakin rypälettä. Ja tää viini voitti vuoden viinit-kisan hanapakkaukset tänä vuonna. Se on erittäin täyteläinen viini, mutta keskitanninen ja helppo juoda, mutta persoonallinen. Ja sanoisin, että sopii grilliruuille erinomaisesti tyylinsä puolesta. Valkoiseksi hanapakkaukseksi mä suosittelen Two Oceans Sauvignon Blancia Etelä-Afrikasta. Se on se tuttu sininen pakkaus, jota on paljon mainostettu, muun muassa telkussakin. Ja se on pirteä, raikas viini, sopii hyvin seurusteluun, mutta hapot riittää myös ruuille. Suosittelen salaateille, kasviksille ja myös kalalle. Toimii erittäin hyvin, monikäyttöinen. Ei muuta kuin alkoa.